Sieltähän se Tivoli sitten lähti. Tivoli lähti päälle. Nyt oli tämän kauan pisin haku. 20 minuuttia. Katsotaan rakastavasti mihin suuntaan ne lähtee. No niin. Siellä ollaan pärsässä kiintois. Tänne päästä tuli. Täällä tilattiinkin semmoista. Ei kun tänne vaan. Kyllä tänne mahtuu. Joo, tänne se on tuleva. Katsotaan miten meille käy. Tänne tullaan ja mitäkään se on? Haukkuu niin ihmeellisellä äänellä, että onko sillä joku muu? Ei se kyllä poro ole, sen minä tiedän, mutta niin nalakuttava ääni on, että nyt on jotain hampaan kolossa. Mitäkään se? No nyt ollaan pyllyssäkin. Kyllä se jänis on. Mitenkä se niin? Onko sillä aamuha? Ei oo herännyt vielä aamu. Niin. Kuulosti ääni niin ihmeellistä. Ihan selvä palaveri. Hyvä kertoo. Se söi sinun paikkaa.
Kerttu, täällä näin. Tänne näin. Täällä näin. Tänne näin. Vitu. Tänne näin. Tänne näin. Tänne näin. No niinhän meille kävi, että jänis on täällä näin putkessa ja meidän piti hakea alokas ottamaan se. Kerttu! On siellä. Doris, tulipa tänne. Doris, tulipa tänne. Doris, tulipa tänne. Siellä se on. Lamput jäi sinne perkele. Menepä sinne. Siellä on. Mene. Se on siellä. Siellä on pupu. Mene hakemaan. Käy hakemassa. Siellä on. Hyvä. Siellä niin. Siellä on. Siellä se on. Siellä. Mene. Sinne. Mene. Tuossa. Mene. Niin. Siellä on, eikö nyt pöydällä siinä? Mene. Hyvä. Mene. Siellä on. Mene, hyvä. Siellä on. Mene. Löytyykö? Joo. Siellä se jänis on. Tämä ei vielä ole innostunut. Mä oon jännittää mennä sinne. Niin. Kato mikä siellä. Siellä on pupu. Se on siellä. Oot se tällä puolella nyt Miekkaan kattoo mihinkä se menee. Näytä olla paloa sinne, jos se menisi. Eikö lähe? Minne meni Terje? Hän on emäntä, niin minä annan sen olla siellä. Hyvä, käy hakemassa se sitten. Niin. Se olisi siellä. Näytäpä uudestaan sinne. Mene. Hyvä, mene. Miehen tulee ollenkaan kuusen. Menneekö se eteenpäin? Se on jo pitkällä. Vaan me ottaa jalka ettei se jänis tullut. Katsotaan miten. Anna valo, niin me katsotaan. Mene. Siellä se on. Mene. Kävitkö hän nuolemassa jotakin siellä? Onko se siellä? Siellä se on. Käy hakemassa se. Mene. Käy hakemassa. Mitä Doris? Se on siellä. Mene. Loppuko hienosta pittuus? Ei vielä. Anna tuonne hieno.
Mene. Haluus mennä vaan pitemmälle ja pitemmälle. Siellä se on. Hyvä. Mene vain sinne. Siellä se on. Haluais mennä pitemmälle. Hyvä. Nämä. Olisiko ne lyö ensin? Joo. Sä tuplat sinne, kun se menee jotenkin tuonne alle. Noin. Ja laitetaan tuossa noin. Nyt mene. No niin, mene vaan. Mene vaan uisti. Hyvä tyttö. Mene vain. Hyvä. Mene. Hyvä. Joo. Mene vaan. Mene vaan. Hyvä, mene. Mene vaan. Mene vain. Joo. Tapahtui jotakin. Niin. Kerttua jänistä. Tuo tänne. Tuo on hyvä. Hyvä. Tuo tänne. Löydikö se? Jotain raahaille. Kävi ihan. Tänne tuli. Oliko se siellä? Mene uudestaan. Mene vaan uudestaan. Mene vaan. Siellä se on se jänis. Siiskö se jänis? Kokkele vaan saa sitä, se jänis. Kokkele vaan. Kokeillaan vaan siellä se. Se varmaan se jänis, kato räpsätti sitä. Niin. Siellä ampuu. Mene sinne. Siellä. Mene vaan. Toi. Mene vaan. Niinhän meille kävi, että piti kirvehellä kaivattua terassia. Kaivaa rummun kautta auki ja jättää kerttu tähän piään ja antaa sitten viimeinen niitti. Tuolta puolen kaivon rummu auki, en tiedä miksi se oli ummassa. Työnsin pois ja jänishän meillä on nyt tiellä näin. Se on siinä niin ikään. Tulepa tänne, mikä täällä? Tulepa tänne, tässä se on. Suotti se sinun kanssa siltä rummusta pois. Siinä on ja iso on mehtäjänis. Oho, se melkein koiran kokoinen. Tule aina aamu. Lempikki, tulepa tänne katsomaan. Mikä siinä? Tule, katsopa mikä siinä. Ihan pupu. Aivatteko te molemmat auttaa? No, molokkeilla auki. Minä perkkaan tämän. Tässä olisi kyllä herkkuja ihan kohta sinne. Suotti jänis rummusta pois. Piti lapiolla kaivella ja siellä apurit on molemmat siellä. On niin, lähettähän me kotiin. Minä puhistan tuo, jos herkkupalolle tuletta kohta. Niin. Suotti hämmösi sieltä. Nyt lähdetään kotiin veijuun. Siellä on. Piti rumpuputki kaivaa auki toiselta puolella ja työntää kepille. Sieltähän se sattiin.